Hyvää päivää. Tässä nelivarmasi jakson 15 parissa. Meikinpä taas suorilta taas sitten, mitä viimeksi oli. Eli tällä kertaa me tarvitaan se stilli. Mä teen tähän pienen korjauksen. Mä pistän ne paipit yhtä pykälää lähemmäksi. Vähän säästynyttä paippia ja nyt tässä on biofuelia. Ja me tarvitaan Still-niminen laite. Still. Stilli. Sehän vaatii Sturdimäsiini. Onko mulla täällä vielä bronssi? Joo, mulla on vielä bronssi tähän Sturdimäsiini ja jälleen kerran craftata yksi. Tämäkin voisi kyllä oikeasti tuonne tabletille opettaa. Ja lisäksi me tarvitaan taas lasi. Lasi alkaa olla melko suosittu tavara, kyllä. Näissä resepteissä. Tämähän käyttää vanhaa versiota itse asiassa Forestissa tämä. Ja redstone, oliko se redstone kulmia lasit keskelle? Pumps, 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 pumps. Noin. Nyt meillä on stilli. Nyt me tarvitaan taas semmoinen kuin provider pipe. Sehän oli aika helppo. Tai me tarvitsemme sen pipe, supplier pipe taas kerran. Supplier pipe. No, sehän on helppo resepti. Osaamme jo sen ulkoa kaikki varmaan tässä vaiheessa. Supplier pipe. Dodi. Nyt meillä on kaikki, mitä me tarvitaan. Dodi, supplier pipe. Okei, okay, me tarvitaan myös yksi shashipipe ja extractor moduli. Eli tilataanpas yksi iron gearikin. Tuolla on tuo remote orderi. Iron gear request one. Noin. Noin. Sitten tarvitaan yksi blank moduli. Request. Yksi sellainen. Pums. Eli tollain ja module. Katsotaanpas ne, mikä se oli tämä module. Sassimoduuli. Siis, anteeksi, extractor-moduuli. Pistänpä sen näkymän tuohon. 3 redstone ja 4 lapis. Blank-moduuli keskelle ja voilà, meillä on... Enkö mä sanokkaan sitä moduulia? Se meni tuohon. Voilà, meillä on sellainen. Sitten me tarvitaan se chassis-pipe vielä. Ihan normaali chassis-pipe. Ihan basicki. Logistikki, chassi. Moni, lähdetäänpä laittamaan chassi-toimintaan. Otetaanpas tosta biofuel-kapsuleen. Missä se olikaan? Tuossa. Otetaan niitä 10. Hetkinen, sitten me tarvittiin... Hetkinen, mulla on täällä extractor mark 2 sun valaaminen jo. Yksi. Sitten me tarvittiin... Tarvittiinko me muuta? Eikä minne muuta tarvittu. Ai niin, tarvitaan me näitä peruskapsuleita se 5 jälleen kerran. 5 kapsuleja, kiitos. 5 kapsuleja tekeläisi. 1, 2, 4, 5. Request. Noin, nyt seurataanko tuolla rupeaa tavaraa liikkumaan. Mennään lähemmäksi seuraamaan. Tota on hieno seurata, kun kulettaa näitteeksi. Tuossa tapahtuu jakaantuminen. Brrr. Komean nopeasti. No niin, tosta 5. No niin, lähdetään laittaa stilli käyttökuntoon. Meillä on tossa supplier logistic pipe ja taas creeperi täällä. Nyt ala häipyy siitä. Pistetäänpäs tämän stilli tähän. Kiinni, meillä varmaan riittäisi tuo supplier pipe tuohon. Noin. Supplier pipe kulmassa ja sitten stilli tuo. Ja stillihän vaatii näitä biomassia. Mä en oo... No voi herra jästäs! Häivy. No, tarvitaan offrenssi. Ja partilarikoista, yes. 10 tällaista ja 5 teikäläistä. Nyt odotellaan heti, että niitä rupeaa tulemaan sieltä. No niin. No! No niin. Tulee. No niin. Tää koko ajan 10 tuolta tossa. Pikänneen tuli vain 3. Sanotaan tämmönen hetki, kun se hakee näitä. Tämäkin hän tarvii sitten ensinä voimaa. Eli mitä taas tehdä tällä? Itse asiassa me tarvitaan vielä yksi supplier pipe ja ensinä. Vastenpä sitten kamassa sillä välin, kun se täydentelee noita varastoja. Me tarvitaan taas stogger. Jipii. Requestoja 1. Ja
kopperia meillä täällä on jo. Eli pumps, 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 pumps. No niin, Geerialla tulla sieltä. Anteeksi, me tarvitsemme vielä yhden stone gear. Nyt mä mokasin pahasti. Meinasin tehdä jo mokaa. Noin. Mokata meinasin. Me tarvitaan 2 gearia tähän. No niin, ei kestä. Mikä kestää? Noin, sitä tulee. Hyvä. Noin. Pistäpäs menee tonne. Bronssit tonne ja jälleen kerran beat engine, niin kuin olette jo tottuneet tähän. Beat engine pakko mieleen. Ja leveriä mulla on jo tuolla. Sitten tarvitaan taas supplier pipe. Jipii. Näitä kuluu. Näitä menee. Supplier logistic pipe. Voila. Mulla on piitti. Mulla on sen verran piittimatkas. Kattokaa nyt. Täällä on joku creeper. Sinä häi. Mä käsken. Häi. Pyö. Eikä mene perille. Noniin, se kuoli. No, käy se niinkin. No niin. Engine. Pistetäpä se tuohon. Ja supplier logistic pipe siihen. Sitten siihen virta päälle, niin se aloittaa saman tien tuottamisen. Noin. Se saa heti, kun se saa piittiä sen 5 kappaletta. Sille itseensä aina se 5. Noin. Ja sitten meidän pitäisi saada tältä tämän uloskin. Sitten nämä kappet. No, sehän käy yksinkertaisesti tällä shassipipeilla. Se tuohon. Noin, ja me tarvitaan siihen taas risteykseen basicologista pipe. Tää on nyt melko tuhlailua tää järjestelmä. Meidän pitää kummiskin vielä ohjelma, että tämä ekstraktori tänne ja pistetään sivusta poistamasta. Kaiken varalta. Ihan varmaan saattaa ottaa oikein. No niin. Nyt se tuottaa mulle pikkuhiljaa. Tää vie paljon tätä. Mä tiedän. Mutta nämäkinhän me olisi voitu tehdä vaan noilla potensellit näillä ja pitämään. Mutta joo, nää näyttää nyt pysyvän hyvin täällä vettä ja näin. Järjestelmä toimii hyvin ja saa tuhkakin tuossa samalla. Ash. Mitäkään kaikki Ashille on käyttö? Ash. Katsotaan. Ashin käyttö, että hän on pulssi ja verteleseri ja piitti mies piitti. Siitä pääsemme myöhemmin asiaan. Voilà, tää tuottaa mulle hitaasti, mutta varmasti nämä järjestelmät kampet. Tää on tällainen järjestelmä. Katsotaan, saataisko me mitään muuta tehtyä näistä täältä. Tässä jaksossa me voitais oikeastaan tehdä tuo Certifuge Artsilla. Noissa menee jonkun aikaa tulla. Bedrocki, se voi olla haastava. Collector Mark 3 on, MV Solar Alley ja Splashpotin. No aloitetaan. Nuo on 2 pojan tekasta ensi jaksossa, mutta nyt tekastaan Certifuge Extra. Certi. Me tarvitaan Refined Ironi, Advanced Machine Blocki, Machine Blocki. No niin, laitetaan Ironin reffaamalla. Refinoidaan saman tien sitä se puolokka 2 vähän enemmän kerralla. Mikä sitten sinne? Noin, nyt tää osaa tänne ottaa nuo. Otetaanpas muuten läjää noita känneen. Otetaan niitä se 64 tänne, niin se osaa ne sitten järjestellä ne tuosta pois. 64 känniä. Tilataan, niin se ei tarvitse niitä koko ajan sitten hakea. Noin, requestoja. Nyt se lähtee pyörimään, kun se kopaa tää järjestelmä täällä. No niin, nyt otellaan Refined Ironia tässä ja limitähän sertuvat. Sitten me tarvitaan Advanced Alloyta. Me tarvitaan Mixed Metalleja. Bronssii. Näitä me tarvitaan. Ei ku. No niin, Advanced Machine Blocki Carbon Plate. Näitä tarvitaan Qualdusti. Sitä mulla pitäisi jossain olla. Mutta mä veikkaan, että ei ole tarpeeksi. Qualdustia. Missäköhän me ollaan sitä on? Jossain täällä järjestelmässä. Qualdust. Tuolta, 28. Mä veikkaan, että nuo ei riitä. Noin. Sitä
kertaa vielä tottunut yhtään näitä. Joo, tää on hias homma kyllä tämä. Myönnän se. Periaatteessa. Mutta tuo Biomass Engineksi. Mut sitten me tuhdattais vähän materiaali. No niin, nyt meillä on kuoltosti. Sitten menee näin. Pumps, pumps, pumps. Pumps ja pumps. Kolme. Tarvin niitä yhteensä tätä varten näitä neljä. Ei ku hetkinen. Katsotaanpa suvesta. Kaksi. No tähän on riittävästi. Mepä sä sinne. Pumps. Sä meet kompressori. Noin. Mihin mä haluun sut säilyä? Saanko mä sut sinne mitenkään? Noin. Noin. Tekee mulle tota. Sä teet mulle refinate ironi. Eli nyt me voidaan tekasta tätä FNC-älöitä. Mitä vaatii? Refinate ironi ja tiniä. Nyt me tarvitaan kaksi. Tiniä. No, voitais kyllä itse asiassa ottaa sitä täältä. Noin. Tins. Noin. Eli pronssi oli muistaakseni keskelle. Tini alle ja refinetaroni ylös. Ja mä saan näitä kaksi yhdestä. Mutta tekastetaan noin. Ja. Joo, me saadaan yksi tollasesta yhdestä, me tarvitaan näitä kaksi, joo. Mutta nekin pitää kompressori laittaa, me onko yksi kompressori? Tää on hiasta, kun mä en oo upreitellut näitä. No, no niin. No niin, tota refinet iron. Sitten se machine blokki. Pumps, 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 pumps. No, nyt meillä on se. Sitten me tarvitaan maseraattori. Sekin vaatii oman machine blokki. Pumps, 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 pumps. Noin. Sitten tarvitaan kolme flinttiä. On se kolme flinttiä missään sattumaltakaan valmiina. Yhtä kappaletta. Bowderi. Kaikkea on, mutta ennenkään flintti. Kiva. Olikohan flintin EMC-arvon? Mehän saa sitältä näin kikkailemalla. Maseraattori. Flintti. Neljä. No, se ei ole kyllä yhtään liikaa. Noin, tuolla me saadaan flintti, lukitus. Noin, ja katsotaan noin, otetaan koko rahalla flinttiä tosta. Sitten me tarvitaan Maserator Electronic Circuit. Sehän ihan tuttu vettä. 6 copper kaplea, kiitos. Niinku tilaimella. 6, mulla on copper kaplea täällä sen verran. 6 requestojen päässä. Saitapas täältä nämä vielä. Tästä se Advanced Machine blokki tässä välissä. Pronssit voisi tulla pois, tumps, tumps, noin. Ja se oli näin. Nyt meillä on Advanced Machine blokki. Rata maseraattorin tarvitaan vielä pari kopleja. Tilataanpas yksi kople lisää, kiitos. Mä oon laittanut sitä tonne järjestelmään. Maseraattori. Ja dödi. Meillähän on kaikki tässä näin. Pumps, pumps, mitä tarvii. Nyt. Noin. Koplee sivuille, masin blokki keskelle ja flinttiä ylös. Ja voilà, meillä on maseraattori. Noin, meillä on kaikki mitä me tarvitaan tähän rotaritin maseraattori. Ja voilà, meillä on rotaritin maseraattori. Ja nyt käyvä nakkaan tää tonne järjestelmään, katsotaan tarkkaan mikä valo on sitten. Meillä on vieläkään sanottu tuotettu 10 miljoonaa euroa. Tähän tuottaa ihan hyvin tämä geotermali, mutta se on tuommoinen sivuprojekti tässä. Noin, sinne. Nyt kytätään valoa. Anteeksi, pitää ottaa nestettä. Noin. Kurkkua kuivaa. Mikä valo syttyy jännityksellä odotamaan? No, se on kestä. Mikä valo? Mikä valo sitten? Ei. Me tehtiin rotaritymart. Ekstraktoria meidän piti tehdä.
Oh, pieni moka. Pieni moka. Mitä tehdään? Extractor. Nyt meni väärin. Nyt meni väärin. Mä kyllä spawnata. Mä en rupea nyt craftailemaan tuollaista turhaa. Anteeksi. Mä tein väärän laitteen ja tein nyt näin. Mä tuhlasin väärät kamppeet väärää. Ei onnistu. Mä en ala. Noin. Kiitos. Ton verran huijatti. Nyt seurataan sitä valoa. Siihen sitten yksi valo. Elektrostratterselle. Noniin, alevihreä. Katsotaan, missä se löytyisi täältä. Tästä näin. Pumps. Ja me saadaan lisää beehiveja ja kaktuks. Ihankö ne näitä beehiveja ei olisi jo? Miksi mä mukaan kaikki? Miksi sillä on ollut yksi forest hivea? Jaha, jotain opetettavaa sitten. No, mekä craftas väärän. Ja nakkasin sen tonne järjestelmään. No niin, nyt opetetaan kaktus täällä. Pum. Noin, se osaa sen. Kaktuksen EMC-arvo on 8. Otetaan niitä pari stäkkiä tuolta. Otetaan kaiken varalta yksi kaktus tonne. Sitten mä haluan kaktukset menevän tähässesti. En halukkaan. Mun menevän, en tule. Tähässesti, kun tässä ei vielä mitään. Mun tähän tällaista. No, nyt katsotaan, kun ne lähtee täältä. Tums, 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 tums. Ja beehive. Näitä alkaa oikeasti olemaan. Eli kohta voitaisiin bee-hommia harkita vaikka seuraavassa jaksossa. Okei. Okay. Jätäpäs se siltä snowballi kompressoitumaan jääksi. Mä oon tilanne erinomainen. Juu, täälläkin erinomainen tilanne. Voitko tää tuottaa kahta syystä koko ajan yhtä aikaa? Mikäs te... Tänne näin. Ai niin, mä en osaa muuten tossa... Mä skeletonen slimeiksi, mä saan slime-palleen. Noin, se osataan. Sitä sinne. Eli juu, mitäs jännää me oikeesti keksittäskään? Onks teillä ideoita? Kertokaa seuraavaa tulevaisuutta varten. Ei seuraavaa jaksoa, vaan tulevaisuutta varten vähän ideoita. Mitä me tehdään tämän mappin kanssa? Mä varmaan ton timerin poistan mitään. Toi on erittäin hermostuttava. Ja muutetaanpa vielä tähän jaksoon tuo. Biogas Engines. Enkine. Katsotaanpas, enkine. Mä en muista, milloin mä oon craftannut tällaisen. Biogas Engine. Pronssia ja... Okei, no, pronssikieri. Tarvitaan taas kerran stonekieri. Stonekieri. Yksi. Tuotaan samaten vähän enemmän. Eli tämä vaatii... Ei kun tämä vaatii pistoneita ja lasia. No, mulla on kaikki. No, sitten tehdään bronssikieri. Tehdään biogas engine. Pumps. Eikö se vaatii kaksi näitä? Hyvä minä. Taas sama moka. Joka kerta sama moka. Sitten resepti näkyy, kun mulla tässä nämä kaikki on. Pumps, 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 pumps. Ja pumps, pumps, pumps. Eiku, lasi. Unohtu. Noin. Noin. Biogas engine. Eli itsekin muuttaa tämä vähän erilaiseksi. Tää systeemi täältä. Mä voin sut, pumps, poistaa siitä. Sä saat olla siinä. Biogas engine. No niin. Sä et voi enää ottaa piikkiä, ikävä kyllä. Laitamme sitä vähän biomash-kapsuleita. Niitä tää tuottaa yllättävän tehokkaasti tää järjestelmä. Pilataan ja pistetään pitämään 10 koko ajan siinä sitä. Noin. Mutta tähän ei lähde pelkällä tällä biomassalla käyntiin. Tarvitaan tähän starttilaava niin sanotusti. Eli laava-ämpäri. Sillä saa hyvä startti. Laava-ämpäri. Itse asiassa me ei tarvita sitä, vaan mulla pitäisi olla täällä yksi laavaselli. Biofuel-kännejä. Kaksi on tuottaneet niitä. 64. Missä minun laavaselli? Oikeesti. Tuolla. Yksi. Lukitan tää. Tää on mun lukituslaavaselli. Se helpottaa aina etsimistä. Tää on yksi laavaselli. Noin.
Oh, no, nyt mä laitan sen lukitus. Siihen. Mutta joo, laitetaanpas tämän nyt. Eka edän näyttää laavaselli. Toivon mukaan tää nyt ottaa tän laavaselli. Noin. Tarvii tulla se starttiaine tähän itselleen. Ja pystytään tämä 10 näitä täällä. Ja sitten pitäisi ruveta tuottamalla huomattavasti nopeammin tätä. Täällä menee aina hetki käynnistyä. Noin. Tums. Noniin. Käynnistyy. Hyvä. Tämä on ikävä versio, tämä on vanha versio Forestosta, mutta kun nämä kaikki tehtävät saatu toteutettu, niin me päivitetään kyllä tämä Forest. No niin, nyt tämä pitäisi toimia huomattavasti nopeammin tällä enginellä. Nämä ei nyt tehokkaampaa vaadi, mä tuottaa mulle tosi hyvin tätä. Jatkuvaa. No niin, siltä tulee, koko ajan tulee tätä ja kohta tulee taas uusi biomaskapsule. Mites täällä on? Supercopleja, tai siis bonea. Ampuko se vähän ohi? Pääsää sinne. Niin voitko mennä ja tuo pietä nyt ja joo, nyt on kaikki mitä tarvitaan tässä. No niin, jos tää nyt mulle tuottais vähän nopeammin tätä, katsotaan. Huomattavasti nopeammin, pysyykö tää laite edes perässä? Pysyyhän se. Pysyy. Toivotaan niin. Tuu, siellä on kapsuleitakin ja järjestelmäs nämä näin. Miksi täällä on lasi? Ei täällä kuulolla ole lasi. Noin. Nyt tää homma toimii hyvin. Vähän tehokkaammaksi muutettiin tämä stilli saman tien. Nyt meillä on ylimeren beat engine. Mitäs me tehtäisiin? Mitäs tehdään lisää MC-farmia? Täällä mä muutin tämän systeemin tuottamaan mulle timantteja. Helpompi ne, näin. Minkäpä teki sinne. Katsotaan, mitäs me katsotaan sinne. Sä oot ylimääräistä lasiin, niin sinne. No niin. Mä oon elukata hyvin. Nyt seuraavalla kerralla tehdään lisää EMC-tuotantoa. Jonkunlainen EMC-farmi. Mä annan sen vinkin. Se liittyy lehmiä. Kyllä, siihen liittyy lehmiä. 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 Ei oo, polttaa kyllä, polttaa mun päreet. Biofuelkänneihin menee jonkun aikaa, saahan ne kaikkia. Collector Mark Kolmonen, se on jo enää paljon. Petrokki, et oo tosis. Sitten Blue Electricity Connection. Sitä pitää aloittaa myös ensi kerralla. Ja mä aloitan ehkä off-kamerana sitä ja tämän jälkeen mä muutan tän Let's Play-serieksi. Eli kun on kaikki tehtävät saatu tehtyä. Mä tiedän, että täällä on takana, nyt spoilaa vähän, että täällä on takana semmonen salainen huone, missä on lisää tehtäviä, mistä millä pääsee sitten entiin ja sellaista. Lohikäärmeen hoitelua ja tällaista sitten vielä edes. No nyt alkaa puhuttiin tällaista mobit riittämään. Kohta muuranta oikeasti valaa sun blogeilla. Mutta joo, tää on tämmönen hauska. Foresti päivitetään sen jälkeen, kun ollaan saatu Omega Pi. En mä tiedä, että skipataanko menes erikoisuudet tosta ja tällaista. Katsotaan sitä sitten. Juu, tämä toimii ihan hyvin. Täytyy sanoa, että erinomaisesti. Tämä systeemi on, niin joo, tämäkin rupesi tuottamaan, ja niin, ensi jaksossa katsotaan vähän tarkemmin näitä hommia. Ai niin joo, mä voisin näyttää, että miten mä sain turpitsoja vielä tähän loppuun. Noin, siltä tulikin blokki, meloni, niin otetaan meloni, ja sitten kun sulla on pilofersta, niin sitä klikata, ja se on kurpitsi. Vaan hiiren oikealla napilla klikkaatte vaan melonia, ja teillä on kurpitsi. Mä sain ton kurpitsafarmingin, mulla on vähän suunnitelmia kurpitsaan käyttöön. On vähän suunnitelmia ja puutalo voitaisiin jossakin välissä rakentaa. Mulla puusta ei todellakaan kuvaa. Sitä on vähän liikaakin. Sitä vois taas vähän heittää EMC:ksi. Noin. Katsotaanpa se tänne, saa ehkä saa yksi timantti lisää tällä tavalla. Ehkä. Noin, katsotaan, tuleeko yksi timantti. Yksi jo! Oi, saako? Minulla tulee monta timanttia.
biofoil-kapsulit, voitais laittaa menemään. Nyt meillä on 5 näitä. Näitä voi olla ensi kerralla, jos näitä sä vähän afkaile ja tällaista. Ne voi olla 64 jo. Voi olla, voi olla. Se voi olla tarpeellinen määrä. Mä varmaan tuon timerin, jos teitä haittaa, niin mä otan sen pois. Tuo häiritsee todella paljon mua seurata tuota aikaa. Mä yritän itse koko ajan ajan mukaan tehdä näitä hommia. Mä otan sen ensi jakson pois. Nelivarva sanoo, moikka, moi!